Moi vaan kaikki! Täällä on Sarkku Petrux ja nyt on 6.12. Ja kaikki varmaan tietää mikä se päivä on, niin se on itsenäisyyspäivä. Ja joo, mä en yleisesti oo itsenäisyyspäivänä niin itsenäinen tai sellaista, koska mä en oo oikein suomalainen, koska mä oon ihan suomalainen, mä oon siinä keskivälissä. Ja jos kukaan ei tiedä mikä on Thaimaa, niin se on toinen kaupunki. Thaimaa on niinku toinen maa, niinku Suomen toisella maapallon toisella puolella. Et niinku se on lähellä Kiinaa ja Japania. Eli Thaimaa on Aasiassa. Me ollaan Euroopassa. Tänään on skulptuurivuoro ja ilmoituksen niin, mulla on nyt korvissa ne mattakarvikset, koska ne oli niin upeita. Ja nyt meidän pitäisi löytää se kuutonen. Se on tossa. Noin. Oi jää, kattokaa kuin hienoa. Oh my god. Oi. Se näyttää tommoselta rinkeliltä. Se näyttää tosi sykeltä rinkeliltä. Apua! Eikö se oikeesti hieno? Oikeesti vähäksi hieno. No, otetaan se sieltä pois. Eli tommonen. Jop. Kiitos kun katsoit tämän videon ja moi moi!